Tervetuloa tutustumaan suomalaiseen hoitoalaan. Tässä tehtävässä tutustut hoitoalan työn hakemiseen ja työhaastatteluun yhdessä Nooran kanssa. Miten voit löytää työn? Katso työnhakusivustot, seuraa sosiaalista mediaa, käy työpaikkojen verkkosivuilla, lähetä hakemus tai soita suoraan työpaikkoihin, kysy töitä työssäoppimis- tai harjoittelupaikasta. Kysy tutuilta ihmisiltä, esimerkiksi opiskelu- tai työkavereilta. Ole aktiivinen työnhakija. Tee työhakemuksen, kun haet työtä. Työhakemukseen kirjoitat, miksi haluat työn ja millaista osaamista sinulla on. Työhakemus tehdään yleensä sähköisesti, eli työpaikan verkkosivulla täytetään lomake. Työhakemuksessa kysytään kysymyksiä, esimerkiksi yhteystiedot. Yhteystiedot tarkoittavat sinun nimeä, osoitetta, puhelinnumeroa ja sähköpostiosoitetta. Koulutus. Kirjoita, mitä olet opiskellut, missä ja milloin. Kerro myös, mitä kielikursseja olet käynyt ja oletko tehnyt vapaaehtoistyötä. Työkokemus. Työkokemus tarkoittaa sinun aiempia työpaikkoja. Missä olet ollut töissä ja mitä työtä olet tehnyt? Osaaminen. Hakemuksessa kysytään yleensä myös, millaista osaamista sinulla on ja miksi haluat työn. Osaaminen tarkoittaa taitoja ja ominaisuuksia, joita sinulla on. Ne auttavat sinua työssä. Osaaminen kehittyy, kun opiskelet, teet työtä ja harrastat. Muista lähettää työhakemus lopuksi. Kun olet lähettänyt työhakemuksen, sinut voidaan kutsua työhaastatteluun. Työpaikalta soitetaan tai lähetetään sinulle viesti ja kutsutaan työhaastatteluun. Sinulle kerrotaan, missä ja milloin haastattelu on. Kysy rohkeasti, jos et tiedä, missä paikka on. Ole ajoissa paikalla. Ota mukaan työtodistukset. Työhaastattelussa sinä ja työnantaja keskustelette. Työnantaja kysyy sinulta kysymyksiä, joihin sinä vastaat. Työnantaja tutustuu sinuun ja saa tietää, oletko sinä sopiva työhön. Hei, olen Pirkko. Puhuimme sinun kanssasi puhelimessa. Olen tämän yksikön esihenkilö. Tervetuloa työhaastatteluun. Hei, kiitos. Minä olen Joon. Joon. Kerro vähän itsestäsi. Olen asunut Suomessa 5 vuotta ja olen opiskellut Suomessa lähihoitajaksi. Olen ollut kesätyössä kotihoidossa. Työhaastattelussa voidaan kysyä esimerkiksi, miksi sinä haet tätä työtä? Oletko tehnyt samanlaista työtä aikaisemmin? Millaista työkokemusta sinulla on? Millainen koulutus sinulla on? Miksi meidän pitäisi valita sinut? Mitä vahvuuksia sinulla on tähän tehtävään? Millainen tiimin jäsen olet? Miten kiire ja paine vaikuttavat sinuun? Haluatko sinä vielä kysyä jotakin minulta? Jos saan työn, niin milloin työ alkaa? Pitääkö minulla olla omat työvaatteet? Työ alkaa 1 kuukauden päästä. Ja työvaatteet saat täältä meiltä, jos sinä saat työpaikan. Selvä. Kiitos tiedosta. Kiitos haastattelusta. Soitan sinulle, kun olemme valinneet työntekijän. Kiitos. Mukava päivä jatkua. Nämä asiat voivat auttaa sinua saamaan työpaikan. Aktiivisuus ja positiivinen asenne. Suomen kielen taito. Suomalainen koulutus. Työkokemus Suomessa. Onnea työnhakuun!